Eli mä oon Kati Lukka, tän Kansallisteatterin toinen kiinnitetty lavastaja, ja oon lavastanut nyt sitten Hirttäjät näytelmän, jota tässä seurataan näitä vaiheita. Käytännön työ etenee niin, että sit kun on haarukoitu sitä maailmaa ja alkaa jotenkin olla ne ideat kasassa, niin sit lavastaja tekee pienoismallin, joka on siis ihan mittakaavaan tehty 1:25 malli sitten siitä tulevasta lavastuksesta, ja se on siis apuna siis toki sitten jatkossa niin kuin suunnittelupalavereissa, mutta että myöskin sitten toteutusvaiheessa niin se on tuonne verstaille suurena apuna. Sitten siitä piirretään ihan siis mittatarkat työpiirustukset. Nykyään myös mallinnetaan 3D-mallinnuksella sitten se lavastus ja noita toteuttajia varten. Ja sitten sitä ruvetaan rakentamaan, ja kaikissa siinä vaiheessa pitää olla toki lavastajan mukana, koska koko ajan se siinä kehittyy ja muotoutuu. Ja sitten sä oot samaan aikaan myös täällä sit näyttämällä jo harjoituksissa mukana, ja sä näet ne tarpeet ja muutokset, mitä sieltä tulee. Onko näissä mitään merkkiä? Ehkä tässä on mukavinta. Mä oon jotenkin viehättynyt tästä, että oon voinut tehdä tämmösen karun kauniin miljöön. Vähän tommosen niinku rujomman, niin se on ollut vaihteeksi kiva.